Ootas, se ei pysy paikoillaan. Mutta siis joo. Tänään on 15. huhtikuuta 2012, etoinen perjantai, oli eilen, eipäs, kun perjantaina, eli pari päivää sitten. Ja niin. Tähän tässä on tapahtunut. En oo blokannut, on ollut muutakin tekemistä. Käytiin perjantaina lääkärissä, kuvauksissa, mun jalasta tai polvesta tarkemmin edellä. Ja selvisi, että siinä on nestettä nyt. 2 viikkoa liikuntakieltoa, viikon 2 sisällä pitää mennä joko tänne Juupajoen päivystyksen tai Oriveen, tai päivystyksen siis niinku lääkärillä. Ja joko niinku katsoo, että meneekö se ajallaan pois, vai onko se niinku jo niin paha, että ne pitää oikein funktiolla ottaa. Ja ongelmahan on se, että mä kävin torstaina ekan kerran lääkärissä, ja ne ei huomannut nestettä. Sitten perjantai aamulla, puoli 9 huomattiin nestettä. Että sillain, what the fuck. Mä oon aina, siis niinku koko tämän ajan, tajunnut, että joo, se on niinku semmonen pehmeämpi, reilustikin pehmeämpi. Mut se, että niinku lääkärit ei tajunnut sitä ennen tätä yhteyttä, mitä niinku halppiksia nekin sitten on ollut, vai onko se mennyt koko kurssia lävitse? En tiedä, mut joo. Sitten, mitäs siinä? Eilen erottiin Pyryn Karinkaa. Olin tullut Pyrylle ja Neankaa puhuttiin eilen ja niin. Täällä puhutaan me koko ajan, mutta siis niinku henkeviä. Ja sit vähän niinku meidän pelosta ja tälleen mitä me pelättiin. Ja no, tää on härkää sarvista, todellakin härkää sarvista. Ja niin. Ajattelin, että mä kirjoitan viimeistään huomenna blogiini pitkästä aikaa. Teen uuden minä-postauksen varmaan niin kuin tuskin mitään friendipostausta enää tuleekaan. Sitten mä ajattelin, että mä teen niin kunnon postauksen, niin tulee oikeasti luettavaa. Laittaa kuvia, teen minä-postauksen, samalla niin kuin semmoinen ihane-kumppanipostauksen ja päivän kuulumispostauksen ja tällättäen yhteellä jää. Ja sitten loppuviikkosuunnitelmapostauksessa mä kirjoitan sunnuntaina, että mitä mä oon tehnyt viikon aikana. Että onko mun niin maanantain ideat toteutunutkaan viikon aikana. Joo. Ja sitten tänään on hiussuussa, mut siis niin Kristiina tuli eilen yöksi meille ja katsottiin The Strangers -kauhuelokuva. Tänne kauhutriileri kumminkin, se pelotteluelokuva. Ja sit Autot 2, missä mä nukahdin kyllä. Joo. Sitten tänään aamupäivällä katsottiin Autot 2 loppuun, siitä puolesta välistä mihin me jäätiin, tai mihin mä jäin, koska mä nukahdin ja se kaivon nukahtanut vähän aikaisemmin. Katsottiin The Strangers puolesta välistä loppuun. Sitten se lähtikin ja sit Jenna tuli melkein sen jälkeen heti oikeastaan, koska se pyöräili tänne, että kahvi. Sitten me dalattiin hetki, puhuin Nealle ja muille ja sit mulla on tossa elokuva, mikä meidän piti katsoa hetkinen, mikä sen nimi on, Possession. Ei ole katsottu. No Pyryn pitäis soittaa nyt illalla, saas nähdä soittaako sekään, koska niin, saa nähdä. Sitten mä päätin, että mulla on vähän pullempi maha. Mä haluan ottais poika. Ensi viikolla se parturi. En tiedä millaista tiukset mä laitan, nyt mä saatte kommentoida millaiset mä laitan, tai millaista mä värjään oikeastaan. Kaikenlaista ihmeväriä sinne, väriä elämään, niin kuin vois sanoa. Vuoropoilla on kylmä, me tehtiin Jennankaan mokkapaloja ja me ollaan niin vitu hätähousuja, että me oltiin sitten että ei tästä tuu kunnon palaa. Ja se laitetaan sitten tuohon piirakkavuokaan, että tulee vähän isompi pohja. No mikä siinä ei ollut korppujauhoja, joita me laitettiin vaan leivinpaperi siihen alle, jostain se siihen, ja sitten heti kun saatiin täytteet ja kaikki siihen, niin piti ottaa heti palanen, koska ollaan hätähousuja. Kyllä, ja niin edespäin. Sitten meidän piti kokeilla nampparellihuuleja, mutta hunaja haisi paskalle, me ei tehty sitä. Mitäs muuta? No, kello tulee 7:15. No varmaan lakaan parit Simpsonin jaksot tai jotain. L-koodinkin jaksot mä oon kattonut jo. Tai sitä Housein vanhoja nelostuottareita tossa, mitä koneessa on.
Ja sit mä katson varmaan tän Possessionin jossain vaiheessa yötä. Ja otan sitä... koska sen soittaa. Mut joo, näillä mennään eteenpäin ja... Tämä sinkkutyttö... Anteeksi, sinkkupoika. Niin. Sinkku. Villi ja vitun vapaa. Helvetin helpottava olo, mutta kumminkin... Mä katson sitä Heroa jossain vaiheessa, mä tiedän sen. Mut niin. Ei se jätkä tuu mua enää ottaa takaskaan, joten... Mut joo. Oli mun oma päätös. Se ei puhunut mulle, joten... Niin. Mut joo. Mä rockilla.